huolen, että sä enää kuuluuks minun puhe. Sitten pitäisi vähän kovempana. Sillä haa! Ui. Tuleeko toi hiiriäppynä tänne? Musta tuntuu, että tulee. Voi perua. Nyt full screen. Mitä? Voi. Olen pelastanut elämäni. Pelastat elämäsi. Miip. Niin pelastin. Miip. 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 Lalalala. Se on. Minä on vielä tässä. Teppäs nyt miip. Mä elän vieläkin. Still alive. Hei, säkin tulit. Jee. Katso. Onks toi Pinkie Pie tuolla alhaalla? Ei ole. Mä luulin, että se on Pinkie Pie. Kun ei ole. Mä luulin, että se on Pinkie Pie. Mä luulin, että mä kuolen. Minähän en muuten kuole. Minä en. Joo. Aina kun tää lagittaa. Mm. Voi peruna. Miks nää erät alkaa aina niin? Sitten nää on Ai terha-aseita, mitä? Tunne kun tää peli lagittaa. Mulla ei. No, sulla ei ole edelleenkään. Pistä kuvaus pois. Minä nyt kuvaan. Minä kuvaan nyt sen ensimmäisen, meidän hienon ensimmäisen kuvan sinne YouTubeen. Kuolin. Eli Shiba on yleisesti tuollainen valkoinen kakkapäähiiri. Ja minä olen tämmönen punapäinen kakkapäähiiri. Voi pojat, kun en pääse ylös. Menen sitä alas. Mä en halua.